No niin, ja nyt sinne kokataan oikein herkkujen herkku. Tehdään, katsotaan saatana. Hiilaripastaa. Kyllä, voi vittu. Noin. Nättiä. Niin kuin tosta paperista huomaa, se on ihan uusi. Ei ikinä käytetty. Mikro. Enää sattuu. Sitten otetaan tämmösiä laadukkaita jauhonakkeja. Kourallinen on yleensä semmonen ihan vitun kova setti. Oi vittu. Hopla. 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 Tää on yhdellä kerralla vähän vaikeeta. Herkku. Paskaa, mutta kai sen nipatyyliin, niin ostin vittu chiliä. Oh. Voi joku. Voi vittu. Jee, valoja ja ripulia. Jääkaapissa on vain 5 kaljaa. Ja stolia. Oh yeah. Mitähän sitten tekisi, kun toi vitun paskauni lämpiää? Kuunnellaan radion saatana 10 minuuttia. Kyllä, Viktor Janukovic. Ei, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tästä tähän.